No niin, nyt lähdetään kattoo Pudasjärven jääkenttien kuntoa. Elikkä jäähalliahan täällä ei oo missään nimessä eikä tuu ikinä olemaankaan. Katsotaanko täällä paikalliset juniorit pelaa. Joo, elikkä kuten näette, niin aika paljon lunta. Tässä on uusi tämmönen lumipallo. Lunta on aika paljon. Peli on niinku pelillisesti hyvää, että tultiin nyt 45 minuuttia ohjelmassa kahtomaan tätä itse Pudasjärveä. Lunta on nyt näin paljon. Noin paljon on kentällä lunta. Tällä kuolee täällä masennut. Joo, eli tässä on jäähalli kyllä täällä Pudasjärvellä. Poikki.